taas mennään jengi. Se on Jake Laest, Lindemain, tutut äijät täällä. Tänään tehdään lätkäajat video jälleen kerran. Tänään on tiedossa lätkävisa. Kyllä, meillä on 5 kohtaa. Jokaiseen kysymykseen on 3 vaihtoehtoa. Nämä kysymykset on ollut sellaisia, että keksijän on pitänyt itse tietää vastaus näihin kysymyksiin. Jotta ei voi siis tiputella mitään niinku älyttömiä kompia toiselle. Kuten lätkässäkin aina vierasjoukkoja tulee ensin jäälle, niin se on vissiin mun vuoro aloittaa. Ei muuta Linde, kun anna palaa. Monta Skoda Cup-kultaa, eli maailman mestaruutta, Ruotsi on voittanut 2000-luvulla? Okei. Okay. A. 2. B. 3. C. 4. Mä sanon ehkä, että B. 3. Koska mun tulee heti mieleen niinku ainakin 2 maailmanmestaruutta, mut mä en välttämättä... No siis totta kai mun tulee mieleen 2013 Ruotsin kotikisat. Ja sitten toinen vuosi on... En muistakaan, mä muistan silti 2 mestaruutta, mut kolmatta en muista, mut mun vastaus on B. 2 maailmanmestaruutta. Siis 2 maailmanmestaruutta? Ei kun anteeksi, 3 maailmanmestaruutta. Eli vastaukseni on B. 3 maailmanmestaruutta. Okei, okay, no se on oikea vastaus, onnittelut siitä. Kiitos! Asiallista. Okei. Okay. Mut mä en tiedä, että missä olet esimerkiksi viime keväänä, kun Ruotsi voitti maailmanmestaruutta. Okei, okay, no se on totta, se on totta. Mut sanotaanko, että tää on just tämmönen skaba, että silloin kun sä oikeesti mietit sitä asiaa... Tää on tällainen skaba, ettei kannata alkaa päteä, jos se ei ole ihan varma. Se on totta, mä aloin just päteä, koska... Okei, okay, mä... Siis Ruotsi on voittanut 2006, silloin kun ne voitti Suomi hävisi Torinossa sen olympialaiset, ne voitti silloin molemmat. Joo, silloin ne voitti 2013 ja 2017. Totta, niin onkin. Linde, mennään maajoukkueeseen ja pitemminkin olympialaisiin. Kuka oli Suomen maajoukkueen kapteeni Sotsin talviolympialaisissa vuonna 2014? Teemu Selänne. A. Teemu Selänne. B. Kimmo Timonen. C. Lasse Kukkonen. Oikea vastaus Teemu Selänne. Onneksi olkoon. Tuo oli aika easy, millä mä aloitin. Ihan sika helppo. Ensimmäinen kierros takana. Tilanne on 1-1. Jaakko, oletko sä valmis seuraavaan kysymykseen? Täysin valmis ja mulla on iso halu voittaa tämä. Ja tää voi olla kyllä aika helppo, koska tää on kuulemma yksi sun lempipelaajista. Mutta, Okay. Kuinka montaa eri liigaseuraa Jarkko Ruutu on edustanut? Okei. Okay. A. 3. B. 2. Vai C. 4. Mä pidän tätä aika helppona. Mä en nyt sen enempää miettinyt, mutta mä sanon tän aika vaistolla, koska ei se ole voinut pelaa enemmässä kuin 2. Mä sanon... Ei ookaan pelannut. IJK ja Jokerit eli 2. Oikea vastaus. Kotijoukkue Team Parkkali johtaa tällä hetkellä tiukasti 2-1 ja mennään mun toiseen kohtaan. Minä vuonna Helsingin Jokerit voitti ensimmäisen mestaruuden? A. 1985. B. 1973. Vai C. 1980. Siis jos ei olisi ollut vaihtoehtoja, niin mä olisin veikannut, että 73. Okei. Okay. Kyllä mä sanon sen 73, koska se oli vaan jotenkin mun mielessä. Ehkä se on siellä hallin jossain grafiikassa jäänyt sit mieleen. Se on varmaan jäänyt, koska se on oikea vastaus. Helsingin Jokerit muuttui Töölön Vesasta vuonna 67 ja ensimmäinen mestaruus tuli 73. Mutta mestaruus tuli 70-luvulla, mutta sen jälkeen jouduttiin seuraava mestaruutta ottamaan vain 90-luvulle. Kuten 80-luku Jokereilla täysin paskaa, ei yhtään mestaruutta. Heti nyt tämmöstä niinku, tämmösen... Sylkäsit vähän mun päin. Joo, sori. Lindemain ajaa vasentakaistaa sisään hyökkäysalueelle ja leikkaa suoraan kolmanteen kysymykseen. Ottaako Jaakko syötön vastaan? Otan. Kuinka monta joukkuetta NHL:ssä on ensi kaudella? A. 34, B. 32, C. 31. Molemmat tietää ja kaikki sielläkin tietää, että Vegas Golden Knights on nyt tullut mukaan liikaa, mutta monta jengiä siellä on? 34, 32, 31 vaihtoehto. 31. Täysin oikein. Yes! Oli pakko testaa vaan tolleen, että jos olisi käynyt joku moka, niin se olisi ollut nolla. Nimenomaan, siis nyt puhuttiin todella nippelitiedosta. No ei. Tai ei nippeli tiedä. Oh, sori, vittu, ottaa äidinkieli taas ihan vitun paasti eri paikoista, että sanoo. Mut siis tarvitaan, että puhutaan tämmöisestä niinku... Ihan perustiedosta. Perustiedosta, joo. Eikä nippeli tiedosta. Seuraava. Tilanne Team Parkkalille 3-2 ja molemmat on vastannut kaikkiin kysymyksiin oikein. Ja mennään mut seuraavaksi... Mulla on tasoittava lyöntivuoro tässä. Kyllä, se on ihan totta. Mutta täältä tulee seuraava. Kuka oli tehokkain suomalainen viime kaudella NHL:ssä? A. Mikko Koivu. B. Alexander Barkovi. Vai C. Mikael Kral. Ai vitsi, kumpikohan se oli, Koivu vai Kraalo? Ai. Nyt oli muuten oikeesti, nyt lyö ihan supertyyliä. Koska mä niinkun... Mikä täällä on siis kirjoitettu niin paljon, että se on kyllä pelannut niinku... Siitä on niinku kirjoitettu tosi paljon, mutta se on aina ollut lehdistön suosikki siinä mielessä, että ei sen tarvi olla tehokkain. Nimenomaan. Koivu on aina ollut johtohaamu ja maajoukkueen kapteeni tällä hetkellä, niin kyllähän se niinku on niinku myös... Mut mahdottomampi. Siis aluksi, heti aluksi, jos olisit vaan kysynyt taas, että kuka on ollut tehokkain, niin mä olisin vastannut, että Mikael Granlund, niin mä vastaan sen.
Okei, ja vastaus on täysin oikein. Yes. Mut tuossahan oli tommonen pikku kompura tavallaan, että Koivu vai Granlund, koska ne on pelannut samassa ketjussa, niin ne helposti mä tiesin, että sä alat miettiä niitten kahden väliltä. Varsinainen peli, joka on pelattu 3-3 ja siirrytään jatkoajalle. Ai että, neljäs kohta. Sä oot kova Kings-fani, sä siitä huudetaan aina tuolla somessa ja valitset sen aina äänärissä. Mut minä vuonna Los Angeles Kings on perustettu? A. 1939. B. 1967. C. 1980. Mä otan vaihtoehto A. 39. Ei oikein! Ei oikein! Kings on perustettu samana vuonna kuin Joker. 67! Joo, mä siis... Joo. No ei, siis ihan turhaa spekuloin. Siis ei maalia, ei hylätty. Siis jep, nimenomaan. Ja mut on vielä takattu selästä siihen päälle. Ja mä lähden, tiedätkö, niinku ulos isoista ovista ja mä oon hävinnyt. Ei voi mitään. Mut jotenkin mä ajattelin, että se on niin vanha seura, että se olisi 39. Mutta okei. Okei. Kuka voitti Suomen mestaruuden liigassa kaudella 2008-2009? A. JYP. B. Kärpät. C. TPS. Ihan pirun vaikee. Erittäin kovana liiga tieton ykkörinä. Mä oletan sulta oikeeta vastausta. No totta, totta kai mun pitää ottaa, tiedätkö, mun pitää luoda painetta tähän tilanteeseen, koska mä oon kuitenkin tavallaan niinku häviöllä, koska sulla on taas. No, tää on nyt vaan spekulointi. Okei. Mut siis Kärppien dynastiahan oli silloin olemassa. Oliks Kärppien dynastia sit aikaisemmin? Musta tuntuu, et oli. Mä muistan tän yhden TPS-mestaruuden, kun siellä pelas Filppulat ja kumppanit. Siellä oli toi Suikkanen coachina. Kyllä, nuoren puolustuksessa. Joo, Masto oli pakkina, hyvä meininki. Yep. Mut oliks se sit niinku... Oliko se niinku kevät 2009 vai oliko se kevät 2010? Ja mulla on vähän semmonen kutina, että olisiko se ollut 2010. En kyllä vittu osaa. Eletään erittäin jännittävää tilannetta. Linde painettu kulmaan. Ei tiedä miten pääsee pois. Potkii kiekkoa, ei pääse maalille. Löytyykö oikeaa ratkaisua? Kenties maalia? Oikea vastausta? No mä vihaan Kärppiä niin paljon, että mä en vastaa niitä, mä sanon TPS. TPS? Joo. Vastaus on väärin! Oikea vastaus! TPS voitti tosissaan mestaruuden vastakaudella 2009-2010. Mä muistin, joo. Jep, just näin. Ja Jyppi voitti tässä välissä. Ja sitä aikaisempana kautta taas Kärpät voitti. Tää oli just se Jypin väliä. Ei vaan pystynyt Jyppiin vastaan tätä Kärppiä. Joo, siis Valtran pipopäät, ai saatana. Mut silti, Jyppi tosissaan kukisti Kärpät nimenomaan tässä kyseisessä finaalissa. Joo, varsinaisen pelien jälkeen 3-3 ensimmäisestä jatkoerästä ei tuloksia, joten mennään toiseen jatkoerään. Tää menee viimeiseen kohtaan. Sanotteko tässä kohtaa, että meillä on oikeasti vain 5 kysymystä, mutta hienosti rakentunut tää juonen kaari tähän, joten... Nimenomaan! Joten ei mitään. Se olisi niinku mun vuoro kysyä viimeinen kysymys. Huhuhuhuhuh. Turhaa sä jännität, tää on ihan sikahelppo. Kuka voitti liigan pistepörssissä viime kaudella? A. Henrik Haapala. B. Veli-Matti Savinainen. Vai C. Mika Pyörinen? A. Henrik Haapala. Joo, se oli. Minkä värisillä erkoilla Jason Spezza, Dallas Starsin hyökkäjä, pelaa? A. Valkoisilla. B. Mustilla. C. Vaalien sinisillä. Mä olisin vastannut ehkä, että niissä missä on se Kanada-lipun kuvio tehty. Niin, totta joo. Okei, mutta se ei vaan saa vaihtoehtona. Kyllä. Ei vaan pysty näkemään Spezzaa jotenkin mustilla erkoilla, joten pakko vastata. Pakko vastata, että valkoisilla. Sulla on pakko vastata, että valkoisilla. Ja se on oikea vastaus. Joten se on oikea vastaus. Tämä matsi päättyi tosissaan tilanteeseen 4-4. Molemmille yhdet töpit, muuten aika hyvin oikeat vastauksia. Näköjään ollaan aika niinku yhtä hyviä, jos näin voidaan sanoa. Niin, mut en tiedä, kyllä mun töppi oli paljon enemmän anteeksi annettu, koska mua ei kiinnosta Jypin eikä Kärppien jutut niinku yhtään. Mutta mä kysyin se, missä sun töppi piti olla se helpoin. Joo, kaikista. Oli mua vituttaa se vieläkin, mä tiedän mitä sun... Joo. Tiedätkö, jos sä oot niin kova losifani, niin kuin sä väität olevas. Jep. Todan pitäisi olla sellainen, että kun mä olisin lukenut sen kysymyksen, sinä 60. Mä tiedän, että moni kääntää nyt selkänsä mulle, tietsi ketkä on mun kanssa ollut niinku losifaneja. Meidän pitää aloittaa ensi vuonna, siis nyt kun Vegas Golden Knights aloittaa, niin meidän pitää aloittaa fanittaa sitä. Niin pitää, siis siellä on oikeesti tunnelmallisia. Niin siellä on tosi tunnelmallisia pelaajia, kanalaisia, erittäin tunnelmallisia. Ja sitä paitsi jos fanittaa Vegas Golden Knightsia, niin me pitää, sit kun mennään tietkö joulun jälkeen, kun on se loma, niin siinä on ihan super hyvä syy lähteä Vegasiin. Nimenomaan, aina haluttu Vegasiin. Nyt me on lätkä. Nimenomaan, siellä saa aika monta kärmästä samalla iskulla. Siellä muuten tiedän vastauksia näihin kysymyksiin. Olkaa rehellisiä, kommentoikaa alas, älkää kusettako. Jos sä diikkailet Jaakon ja mun tekemistä lätkävideosta täällä Jaakon kanavalla, me tehtiin vähän aikaa sitten myös yksi lätkävideo, jossa me arvioitiin jääkiekkopelaajia. Kyllä. Jääkiekosta puhuminen on jotenkin intohimoista toimintaa meille ja mä aina innostutaan siitä. Näitä on kiva tehdä näitä videoita, joten muista painaa peukku. Jos tää video ei riittänyt, että vielä nähnyt sitä aikaisempaa, niin käy tsekkaa se, josta Jaakko laittaa vaikka ton linkin tuohon.
todellakin. Alaboksiin. Pidemmittä puhetta, nähdään seuraavassa. Kiitos kaikille. Uskallatko minä katsomaan someja?